PSSV-TV on saanut haastateltavaksi yhden ehkä Suomen tunnetuimmista henkilöistä, elävän legendan Juha Miedon. Terve. Terve. Kysytäänpä ihan ensinnä, että mitäpä sinulle kuuluu tällä hetkellä? No kiitos. Oikeastaan mulle kuuluu tosi hyvää, että terveyttä on piisannut ja nukuttaa mukavasti ja ei mikään paina huolia. Tämä on mukava kuulla. Sinähän on tunnettu monestakin asiasta, mutta ennen kaikkea tuosta erittäin kunniakkaasta ja menestyksekkäästä urheiluurasta. Heti pitää kysyä, tietysti kaikki muutkin kysyy, että vieläkö sitä tulee treenattua? No kyllä tulee treenattua, mutta ei välttämättä mitään hiihtämällä. En mä ole hiihtänyt metriäkään tälle vuodelle. Viime vuonna tuli 2 kilometriä, mutta mä oon tehnyt muita fyysisiä hommia. Lumen kolaaminen, se on mulle intohimoa. Ja sitten kyllä mä teen noita mettähommia ja halkoja hakkaa ja klapuja teen ja kantoja pienistä ja näin poispäin. Ja kirvehellä ei talaa millään kiilaa tarvitaan käyttää. No, satun tietämään, että ihan tuossa hetken kuluttua osallistut tämmöisen ehkä leikkimieliseen halunhankkuukisaan, tai en tiedä, vaikka se on ihan totinenkin, mutta onko siihen tullut treenattua? No itse asiassa taisit muuten vastatakin vähän siihen jo. No kyllä mä se hommaa on tehnyt, mutta en mä nyt varta vasten ole, mutta kyllä se, kun se on tehnyt, niin häkkiä se tulo ja paikat on kunnossa ja näin poispäin. Mutta tämä nyt on tällainen leikkimielinen, jota mun mielestä pitää antaa, joka on haastanut, niin antaa haastajan melkein viedä niin kuin litran mittaa. Mutta en mä nyt ihan köykäisesti anna vielä. Selvä homma. No tästä päästään saman tien tähän niin kuin yleisesti liikkumiseen, niin sinä oot tässä ehtinyt pitkän aikaa katselemaan ihan suomalaisten liikkumiskulttuuria, niin mitä sanottavaa sinulla siihen olisi? Onko se mennyt parempaan suuntaan, huonompaan suuntaan vai pysynyt ennalla? Ehdottomasti huonompaan suuntaan, jotta jos ajattelee, että alkoisiko mennä armeijaan ja hänellä on Cooperin testi, niin onko se alle 2200 tänä päivänä? Että ne on aivan naurettavia lukemia, kun silloin kun minäkin olen ollut, nehän oli hirviä lukemia kaikki. Pitää muistaa se, että ennen vanhaa ei aina saisi ottaa, että ennen vanhaa ennen. Mutta kun se oli paljon paremmin, kun kaikki teki, tuli urheilija tai ei. Fyysisiä hommia ja leikkimielisiä hyppeliä ja pomppimisia ja puolikilpailua, niin kaikilla oli valtavaksi kivijalka rakennettuna, kun ne oli 20 vuoden ikäisiä. Ja tämä niin kuin harmittaa. Nyt viime viikolla kuulin muutaman päivän sitten, että suomalaiset 50-vuotiaat miehet alkaa olla rampoja. Aivan naurettavaa. Kyllä se pitäisi sen verran otetta olla vanhemmilla lapsiin, mutta kun nämä niiden lasten vanhemmat alkaa olla itse sitä rapakuntoista porukkaa, koska niille ei ole varkahin tullut nuorina sitä liikuntaa, niin kuin meille kaikille vähän vanhemmille ihmisille tuli. Tuli urheilija tai ei. Kyllä. Tosiaan silloin sen aktiiviurasi aikana niin ehdit liikkuun pitkin Suomea ja pitkin maailmaa ja siitä tuli mieleen niin ihan tällainen kysymys, että sinulla on todella paljon varmasti ystäviä, kavereita pitkin Suomea ja maailmaa, niin vieläkö heidän kanssaan pidät yhteyttä? Tulee joku Tuomas Wassberg muun muassa mieleen ihan jotenkin ensimmäisenä. No aika paljon tuli ennen koronaa olohon norjalaista ja ruottalaista. Wassberg on, me ollaan hyviä kaveria, nimittäin se oli sen verran pareja sillä sipuli. Mutta nyt on ollut pari vuotta sellaista hiljaisempaa, mutta kyllä kaihella ajattelua sitä, että olisi kiva, kun olisi yhteyksiä enemmänkin. Mutta näin se vain pakkaa on oman kotimaatten entisten aktiivi. Eipä sitä itse kullakin on niitä omia menoja. Ehkä mulla on paras kaveri on Teurajoen Pertti. Sen kanssa ollaan yhteyksissä. Tämän tästäkin, mutta Pertti taas asuu siellä kolarissa, sinne ei oikein viitti vartavasti lähtiä. Kyllä. Mennäänpä ihan toiseen aiheeseen sitten. Ja nyt ollaan täällä
Kankaanpäin Vihtelijärvellä ja tämä on maaseutua. Ja tämä alue tässä, niin tämä on tuota hyvinvoivaa maaseutua, mutta niin kuin kaikki tiedetään, niin Suomessa on hyvin paljon muunlaista maaseutua. Niin sinä kun olet paljon nähnyt asioita ja kokenut, niin onko sinulla jotakin tällaisia vinkkejä tämän autioituvan maaseudun pelastamiseksi kenties mielessä tai olemassa? Joo, olen miettinyt sitä samaa asiaa monet kerrat. Ja varsinkin jos ajatellaan Itä-Suomia. Sen mä tiedän, että siellä on paljon sellaisia tiloja, johon ei kukaan viljele mitään eikä ole hetkeen viljelty. Se kun jos nyt miettii sitä, että täällä jos on Pohjanmaalla tai täällä varsinkin ja Vakka-Suomessa ja näin, niin kyllä jos täällä vapautuu maata, niin kyllä ostajia löytyy. Eli kyllä kaikki tuota mahdollinen maa pitäisi olla viljeltyä. Ja en tiedä kuka niille itäsuomalaisille sanoo, että menkää nyt, koska se maatalous tuet niistä kuitenkin saa ja näin poispäin. Eli se olisi tärkeää, että koko Suomi olisi tuota virjänä elävänä muodossa. No tässä päästäänkin sujuvasti tulevaisuuteen ja lapset ja nuorethan on meidän tulevaisuuden tae, niin miten sinä antaisit tämmöisiä elämänohjeita meidän tämänhetkisille nuorille? Joo, se on kuule harmittavaa paikka kuule, kun alkaa burnoutisolohon kuule nuoret ihmisetkin, joka tuntuu tällaisella vanhemmalta ihmiseltä aivan uskomattomalta, jotta näin voi olla. Ja kyllä nyt on paljon vaalikeskustelun aikana myös puhuttu sitä, että kouluhunkin pitäisi palauttaa, jotta opettajat saisi pikkuisen paremmin, ei kuria pitää, mutta jöötä pitää. Niin kyllä lapsekin pikkuhiljaa tuota oppii siihen ja yleensäkin nuoret lapset, niin nehän aina hakoo niitä rajoja. Jos ei niitä mistään kiellä, ne vielä yrittää tekemään edes yhtään kieltä. Koulumaailmahan niin opettajienkin burnout johtuu paljolta siitä, että mieli tekisi vähän pikkuisen komentaa, mutta kun ei kärsi. Kyllä vaan, kyllä vaan. Otetaan tähän lopuksi sitten vielä se kysymys, mihin todennäköisesti olet jo kenties vuosien varrella kyllästynyt vastaamaan, mutta ei voi mitään. Kevät on tulossa ja pääsiäinen on tulossa ja mitäs mämmiasioiden kanssa mennään? No ennen kuin mä tähän mämmihommahan vastaan, niin vielä mä haluaisin vastata sellaisen, että kun meillä on, kun on puhuttu, että meille pitää maahanmuuttaja, työperäistä maahanmuuttoa tulla. Okei, mutta pidetään huoli siitä, että me saadaan 20-kymppiset, alta 30-kymppiset kuule niille hattella töitä ja opettaa niiden tekemään töitä. Ja voi herran tähde kuule, meillä on kuule satoja tuhansia työttömiä tältä alalta, niin kuka ottaa sen, mutta kun ei kukaan tohdi oikein tästä ottaa ohjeksia käteen. Mutta mämmissä kun tuli puhe, niin tuollainen 30 roposta menee tänä pääsiäisen seutuna, jotta vaalipäivän jälkeisenä päivänä aloitan mämmin syyn. Asia selvä. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta ja mukavaa päivänjatkoa sinulle. Joo, kiitos. Kiitos sitä samaa kuulijoille.